Oikein paljon tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Tänään olemme saaneet vieraksi henkilön, joka on imitaattori, stand-up-koomikko ja varmasti monelle tuttu televisiojuontaja. Janne Porkka, tervetuloa. Terve, morjesta, Petsku. Mitä sul kuuluu? Kiitos, kuuluu ihan hyvää. Vähän väsyttää tällä hetkellä. Meillä oli eilen se finaalilähetys. Ja sitten kun se loppui, niin sitten jäätiin vähäksi aikaa hengaille. Ja sitten oli vielä vähän semmoista illanviattoa siinä. Sitten ilman kameroita, ilman mikrofoneja, jokainen avasi vähän omaa PP-asiaansa siellä. Et ihan hauska ja mukava ilta oli. Nonni. Sä tosiaan sieltä... Tulin Helsingistä Turkuun. Joo, sä kotiudut sieltä ja otetaan jossain vaiheessa tuosta Big Brotherista vähän muutama sananen, mutta tosiaan sut tunnetaan aika hyvin täällä Suomessa television juontajana, niin jos lähdetään vähän niin kuin menneisyyteen, niin kuin historiaan niin sanotusti, niin miten sun matka alkoi television juontajaksi? Ihan ensimmäiseksi sulla on äärimmäisen hieno lippalakki, joka on väärinpäin. Samoin. Kyllä. Mä näytän ihan spedeltä, jos mä otan mun hatun pois. Niin mä olen kanssa spede. Pakko pitää koko ajan lippalakki, ettei pää pala auringossa. Nyt mä laitoin ihan sua varten, koska siitä on tullut tämmöinen brändi. Se on nimenomaan, kyllä. Hei, oikeasta, joo. Silloin paikallisradioiden kulta-aikaa 80-luvun loppupuolella. Niin siitä lähti ihan radiomainospiikeistä lähti liikkeelle ja siitä pikkuhiljaa jalkaa oven väli radio ja kantapään kautta oppinut. Siis kysellyt toimittajilta ja kaikilta, että miten tehdään, miten leikataan ja tämmöistä näistä. Se oli radiohommaa monta vuotta ja siitä pikkuhiljaa sitten nälkä kasvoi syödessä ja sitten tuli sellainen juontajajahti nimellään aikoinaan, olisiko 91 tai jotain, 1991, ei 1000. Siellä oli sitten, lähetin minuutin pätkä video siitä, että piti kertoa mikä on ja mitä tekee, ja lähetin minuutin pätkä, ja mut valittiin sitten sinne kursseille, noita tämmöiset Ylen kurssit, ja siellä oli kovia opettajia, ja pari viikkoa kesti, ja tehtiin televisioon, me opiskeltiin niin sanotusti telkkarin tekoa. Okay. Ihan siis käytän asioista kaikkea. Siitä se sitten pikkuhiljaa lähti, että sitten tuli kysymyksiä, että haluaisitko kokeilla tämmöistä ohjelmaa. Mä sanoin, joo, ja sitten oli jotain vuoden mies suora TV-lähetys, ja piti vaan tehdä sinne semmoinen game show kaverin kanssa, ja sitten se meni loppuun lopuksi siihen, että ne kysyivät, että mitä jos sä juontaisit tämän koko ohjelman. Mä sanoin, herran jumala, napakympin jälkeen 1,6 miljoonaa ihmistä, ja sitten siihen tämä vuoden mies-ohjelma. Sitten mä ajattelin, että kokeillaan. Sitten mä tein sen ja sitten tuli taas lisää ja pikkuhiljaa siitä se niinku kasvo sanoin. Juu. Ja sitten haettiin onnenpyörälle uutta juontajaa ja sitten mä menin koekuvauksiin ja sitten mut valittiin ja sitten mä olin siinä. Ja sitten se toi taas lisää töitä, että oli joka miehen eräohjelmaa ja sitten oli, sen jälkeen tuli niinku tangomarkkinoita ja kaikkea. Se vaan niinku kasvo. Niin, nimenomaan. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin sä varmasti kuulet vieläkin tänä päivänä todella paljon tästä onnenpyörästä, koska siitä ihmiset ehkä sut parhaiten on niin kuin tuntenut tai ainakin olettaisi näin. Niin miten sä itse muistelet sitä tiettyä aikaa, kun sä olit siinä onnenpyörässä mukana? Se oli hienoa aikaa siinä mielessä, että kun se oli semmoista niin kuin breikkaamista. Kuitenkin mä oon niin kuin viihdyttäjän alalla tehnyt sitten jo keikkaa. Monta vuotta tein niin kuin viihdekentällä töitä. Ja sitten se oli vaan semmoinen niin kuin ponnahduslauta tunnettuvuuteen. Joo. Mitähän esiintyjät ja artistit tarvii, että heidät tunnetaan tekemisistään, jolloin se työllistää heitä. Kyllä. Että kun kulkee ihan käsi kädessä, niin silloin se niin kuin muuttui se koko homma ammattimaisempaan suuntaan. Joo. Ja sitten taas se onnenpyöräaika, niin siellä oli paljon ihmisten kanssa tekemisissä. Ihmiset tuli sinne pelaamaan, me otettiin ne lämpimästi vastaan ja kaikkea pelattiin. Et aina yritettiin tehdä hyvä televisio-ohjelma. Kukaan ei saa olla väsynyt, vaikka olisi ihan loppu. Niin aina, että jokainen nauhoitus on ainutkertainen. Nimenomaan. Koska ei siellä voinut mennä sanomaan, niin kuin, että tämä oli
tämän viikon 26. nauhoitus, niin se ei saanut näkyä. Se näkyy ainoastaan siellä paikan päällä, että kun rupesi olemaan pokka pettää, katsokaa, kun naurattaa. No, joo. Otetaan uudestaan, eikö taas mennä ja juottakaa sille kahvia ja kaikkea tässä takana. Mutta se oli hauska. Yleisö siellä, meillä oli satamäärin yleisöä esimerkiksi laivalla katsoin, niin se oli heille hemmetin muista viihdettä siellä, kun me sekoiltiin. Mutta no, se oli hauskaa, hienoa aikaa. Aivan ja varmasti. Oppi, niin kuin, joo. Ja oppi tosi paljon tarkkuutta. Okei, joo. Miten sä tiedetään sut niin kuin tämmöisenä niin kuin vähän viihteen niin kuin ihmisenä, että oot niin kuin sanoin tuossa, että stand-up-koomikko, niin milloin tuli tämä niin kuin imitointi ja stand-up niin kuin mukaan sun elämään ja millä tavoin? Joo. Imitaatio, mä oon aina niin kuin pikkupojasta saakka osannut matkia, mutta en mä pitänyt sitä mitenkään, niin kuin se on, joku osaa pompottaa palloa paremmin, niin mä osasin matkia kaikkia jotain eläimiä ja ihmisten ääniä ja sen sellaisia, niin mä en pitänyt sitä mitenkään niin kuin erikoisena. Mutta sitten koulussa aloin matkimaan muun muassa vähän niin kuin rehtoria, tiedätkö, kun jengi oli röökillä vessassa, niin rehtorin äänellä huusin sinne ja ne heitti röökit sitten vessan pönttöön ja muuta. Ja sitten sen jälkeen mä juoksin. Mutta sitten mä niin kuin treenailin sen aikaisia ääniä ja kaikkea kokeilin. Ja sitten mä pääsin kokeilemaan tekemään niitä niin kuin mainoksiin, radiomainoksiin, missä oli imitaatio. Hahmoja tekemässä ostoksia tai mainostamassa jotain tuotteita. Ja siitä se lähti pikkuhiljaa sitten, että sitten päästiin tekemään sellaista niin kuin viihdeohjelmaa, missä imitoitiin. Ja sitten kun se tuli radiosta ulos, niin sitten tuli kysymyksiä radio, että saisiko näitä äijiä niin kuin keikoille esiintymään. No sitten oli pakko ruveta valmistautumaan, että okei, nyt lähdetään sitten niin kuin esiintymään elävän yleisön eteen. Ja sitten kyselin jo sellaisilta, jotka olivat pidemmän aikaa esiintyneet. Niin vähän vinkkejä ja neuvoja kaikkea. Muun muassa muistan sen silloin, kun mä olin nuori mies, niin mä kysyin imitaattori Reijo Salmiselta, semmoinen legendari. Mä kysyin häneltä, mä kävin katsoa hänen esiintymisiä ja kaikkea muuta, ja ahaa, näin mennään ja otetaan yleisö haltuun ja kaikkea. Niin opiskeli siinä niin kuin muilta esiintyjiltä. Joo, totta kai saa vähän neuvoa myös siinä samalla. Totta, joo, sitä tarvii, nuoret tarvii silloin, kun ne on omalle polulle astelemassa, niin tarvii tosi paljon sitä neuvoa, että sitä pitää myös antaa, eikä pitää sisällään, niin kuin, että enpäs kerrokaan. Nimenomaan, juuri aina näin. Aina pitäisi niin kuin, pyrkiä myös. Niin. Kyllä. Hei, miten sä harjoittelet imitointia, että kuinka tarkasti sun pitää seurata jotain tiettyä henkilöä, että sä voisit niin kuin, imitoida sitä niin kuin, hyvin? No se täytyy aina eka täytyy kuunnella se äänen väri, että minkälainen ääni sillä ihmisellä on. Että onko sulla mitään mahdollisuutta edes päästä siihen äänen väriin. Se täytyy niinku ensiksi, sitten kun sen niinku hakee sen, ja sitten täytyy kuunnella, että millainen intonaatio siinä on, miten se ääni, mitä sanoja se kyseinen henkilö käyttää, plus sitten vielä, millä tavalla se niin sanotusti puhettaan juoksuttaa. Joo. Sitten niitä, kun se ei, monta kertaa se ei vaadi paljon mitään, esimerkiksi joku presidentti Sauli Niinistö, niin se oli niin kuin melkein heti laakista vaan niin kuin semmoinen, että jip, on se perin kummallistakin, ja en tässä kohtaa nyt arvostelemaan hallituksen toimia, haluan pystyä erossa. Se vaan niin kuin, että se lähti niin kuin saman tien, että sitä ei tarvinnut paljon. On vaan pieni joku, mutta sitten on jotain muita, joita joutuu niinku työstämään ja kuuntelemaan. Ja mä yleensä sitten kuuntelen siltä tavalla, kun mä pistän tämmöiset, vittu tämä on älykästä. Mä laitan tämmöiset luppakorvat näin. Sitten sä kuulet oman äänesi. Jos sä laitat tällä tavalla näin, niin sä kuulet oman puheäänesi. Tähän tulee tämmöinen niinku jutska. Mä osaan sitä selittää, mutta sä kuulet, miltä sun puheäänesi kuulostaa. Koska se kuulostaa erilaiselta kuin sinä luulet. Sä luulet, että sulla on niinku vaikka bassovoittoinen ääni. Mutta sitten kun sä kuuntelet sen tällä tavalla, tai kuulet esimerkiksi tämänkin keskustelun, mitä me käydään, niin ääni, niin onko sun tuommoinen ääni? Niin. Tehdä erilaisia. Kyllä. Pitää aivan paikkansa. Niin sitten harjoittelemalla tuommoinen. Niin. Juus, jatka vaan niin, että harjoittelemalla nimenomaan, tässä menee nyt sanat ihan sekaisin. Harjoittelemalla. Joo. Mutta sekään ei sitten riitä se pelkkä, että sun se ääni, ei. Vaan sit pitää olla myös sit joku
juttu siihen, niin kuin jotain punchlineja ja muita, että kääntää sitten sen, että miksi se olisi niin kuin hauskaa. Totta kai. Että joko joo, se menee johonkin yllättävään tilanteeseen, tai sitten siinä tekstissä on jotain sellaista hauskuutta, joka taas sitten naurattaa ihmisiä. Aivan. Mutta on ja myös sitten ihmisiä, jotka nauraa niin pelkälle imitaatiolle. Kyllä, kyllä, pitää paikassa. Ja huumorista, kun puhutaan, niin ei voida unohtaa yhtä henkilöä, ja se on Spede. Millaiset välit sulla oli Pertti Pasasen? No mä oon kertonut niin jossain nyt näissä haastatteluissa, mitä on ollut, että siis enhän minä, mä olin turkulainen, hän oli helsinkiläinen, kyllä, ja mä olin nuori mies, hän oli vähän varttuneempi, mutta kohtasimme muutamia otteisiin Spedes-peleissä, kun hän joo, teki niitä siellä samaan aikaan, tehtiin MTVn studiolla taas sitten onnenpyörää, että siinä niin samassa kahvilassa ja sitten niin kuin samoissa oltiin siinä sillä tavalla, mutta mähän katsoin häntä ylöspäin sillä tavalla, että eihän mä mennyt mitään heittämällä päin, että mitä äijä tai muuta. Että kyllähän se oli, niin kuin, se oli ihan nuori mies katsoi ylöspäin ja vieläkin katsoi häntä ylöspäin. Että sillä tavalla. Mutta päästiin vaihtamaan, niin kuin keskustelemaan vähän jotain asioista, mutta aika pintapuolisesti. Joo, mutta on se varmasti hieno muisto. On erittäin hieno muisto kokonaisuudessa, koska hän kuitenkin kuuluu semmoiseen suomalaiseen TV-viihteen niin kuin ykköskaartiin. Todellakin, ja sieltä ei kauhean helposti lähdekään, että kyllä materiaalit säilyy ikuisesti. Kyllä, kyllä. Hei, puhutaan hetki tuosta, muutama sana tuosta Big Brotherista. Tosiaan sä oot nyt sieltä kotiudut, niin kaksikin se, että millainen oli palautuminen, kun pääsit talosta tähän normaaliin arkeen, niin oliko hankala palautuminen? Ei se vähän aikaa se kesti. Ei mulla tullut mitään vierotusoireita. Mä pystyn olemaan aika paljon pitkiä aikoja yksinäni, että se ei tuotu mulle tuskaa. Ja sitten mä vielä niin kuin viihdyn erilaisten ihmisten parissa, että sekä ei tuota mulle niin kuin vaikeuksia, vaikka ollaan erilaisia ihmisiä, kun me kaikki ollaan erilaisia ihmisiä, erilaisia mielipiteitä, mutta sekä ei tuota mulle vaikeuksia. Ja tuommoisessa tilassa toimiminen, niin sekään ei tuota mulle vaikeuksia. Että mä olisin voinut olla siellä vaikka 3 kuukautta, niin mä olisin niin kuin sopeutunut siihen ihan hyvin, mutta kun me oltiin irti kaikesta, me ei tiedetty mistään mitään, niin siitä se niin sanottu loikka taas takaisin yhteiskuntaan. Siis se tuntui, kun mehän oltiin, mä olin siellä 2 viikkoa. Musta tuntui, että mä olin siellä joku 3 kuukautta. Se aikaa, ja mä mietin, että eihän maailmassa ole 2 viikossa tapahtunut yhtään mitään. Ainoastaan Rauman lukku voitti Suomen mestaruuden ja jotain tämmöistä. Mitään ei ole tapahtunut. Mutta kun sä olet tuommoisessa tilassa, niin sillä tulee semmoinen olo, että kaikki muu menee tuolla eteenpäin ja tulee kevät ja kohta on kesä ja syksy ja juhannukset ja kaikki, ne vaan tulee. Niin se vaan niin kuin tuntuu sen jälkeen aika oudolta sitten tulla takaisin. Mutta aika nopeasti sitten aivot alkoi taas niin kuin avautumaan ja ottamaan informaatiota vastaan, koska siellä sitä informaatiota, eihän se ollut kuin se kuulutus, tämä on pikkurata. Sieltä se info. Mitä muuta infoa sieltä ei tullut? On se aika muista. Millainen sulla oli niin kuin eka fiilis, kun sua pyydettiin, että läheksä tämmöiseen hommaan niin kuin mukaan? Niin kuinka sä joutuisit miettimään tätä vai miettisitkö juuri? No, kyllä mä joutuisin miettimään pitkään. No. Et kyllä kun mulle soitettiin silloin, sitten on yli vuosi aikaa. Joo. Tämä vuoden verran suurin piirtein, kun oltiin ekaan kerran yhteyksissä. Ja silloin mä mietin, niin kuin, että ei missään nimessä. Mutta sitten taas ne huusi siellä tuotantoyhtiö, älä nyt tyrmää, ja mä tyrmään heti, että en mä edes mieti tämmöistä. Koska sillä oli semmoinen vähän negatiivinen kaiku Big Brotherillä, että siellä ryypätään, ryvetään ja touhutaan. Että se ei ollut mitenkään semmoinen, että miten mä kokisin sen omakseni. Niin. Mutta sitten perustelut oli niin vankkumattomat, että sitten tehdään kilven kiillotus, ja siellä läträtään hyvin vähän alkoholilla, siellä on paljon tehtäviä, hyviä tyyppejä, pääsette heittäytymään, että siitä ei tehdä mitään sellaista, mitä se on aikaisemmin ollut. Ja nyt lopputulosta, kun katsoin, niin sehän on niin kuin onnistunut, ja mä oon sanonut, että siitä tuli semmoinen vain elämää kautta Big Brother-miksaus. Tollainen se pitäisikin niin kuin olla mun mielestä, joo, katsojan roolista. Se, ja sitten huomattiin se, että ei tarvi aina niin kuin vetää lärviä ja hyppiä takaperivoltteja ja nolata itsensä, vaan voi myös sitten, että kun me päätettiin, kaikki oltiin selkeästi sellaisia ihmisiä, että tehdään mitä käsketään ja heittäydytään ja palattiin niin kuin pikkulapsiksi, että niitä leikitään ja tehdään. Ja, niin se oli ihan
hauskaa. Ja sultakin pääsi siellä muutama vitsi. Niin. No se lähti vähän sillä lailla, kun mä tykkään tilannekomikasta, että se lähtee niinku pallottelemaan, että joku heittää jonkun, ja, tai mä heitän jonkun, joku vastaa, niin mä tykkään, että tulee vielä se kolmas tai neljäs, joo, menee näin. Kyllä. Ja sitten se vaan jotenkin, se vaan lähti menemään siellä, en mä sitä niinku mitenkään, mitä sitten niinku tapahtuu. Niin ja aivoissa tapahtui jotain, kato, kun tästä korona-aika oli niin pitkä, että ei ollut oikein päässyt mihinkään tekemään mitään ja muuta. Ja ei ollut semmoista, niin kuin, sanotaan, että oli vähän niin kuin löysää liikaa. Ja nyt kun, joo, sitä löysyttä pääsi, tiedätkö, niin kuin purkamaan, niin sitten se purkautui tolla tavalla, mutta erittäin niin kuin positiivisesti, että läppä lensi, että se oli itsellekin hauskaa. No varmasti. Hei, millaista palautetta sä sait tuosta BB-reisusta? Sä oot varmasti saanut sitä jonkun verran, ja moni on aika lailla toiveikas siitä, että sä saisit vielä jonkun oma ohjelmaskin jopa telkkariin. Että millaista palautetta sä oot ylipäätänsä saanut niin kuin tuosta reissusta? No palaute, no siitä kun mä lähdin sieltä talosta, eli siitä niin Annin haastattelusta, niin, ja kävelin siitä, niin sit tultiin saman tien sanomaan, niin kuin, että vähän niin kuin muutamia kirosanoja käyttää ja ylistämään, että tämä on ollut aivan mieletöntä ja muuta. Mä olisin, niin mitä nyt on tapahtunut? Mitä mä oon tehnyt? Onko mä tehnyt jotain väärin? Niin. Mä olin ekana, niin kuin, että, mä oon, että kamalaa, että juu, täällä on jodelit kaatunut ja kansahuut. Mitä on kaatunut? Piekköriä, että kansahuut, mitä mä oon tehnyt? Sitten vaan, että ei, kun positiivinen palaute on ollut niin, niin ylistävää, että nyt on, että mä olen esiintynyt siellä edukseen, niin mä sanoin, ahaa, ja sitten ne näytteli jotain juttuja ja muuta, mä sanoin, ai tämmöistä on päässä, kun sitä ei itse tajua siellä, koska mä luulin koko ajan, että mä olen siellä ihan häntä päässä, että me vähän varttuneemmat, meidät pudotetaan sieltä ekana, että nuoret jyrää. Niin, aivan. Ja oli koko ajan semmoinen, että ahaa, tuolta tulee taas häätöäänestys ja muuta, ja sitten on niin kuin, että mitä ihmettä, että eikö tässä nyt lähdetäkään. Silloin vähän tuli semmoinen olo, että jotain täällä nyt tehdään oikein, mutta en mä tiennyt ollenkaan, että me tehdään niin kuin noin hyvää, tuommoista mukavaa viihdettä ihmisille. No juu, ja siitä sitten tuli tämmöinen vyöry. Joo, ja mun mielestä omasta mielestäni, niin kun mäkin todellakin niin kun sitä tuli katsottua paljon, niin sun ja Markun noi grillibileet oli kyllä, tai grillausyritys. Siitä oli hyvä kuva itse asiassa. En mä tiedä, ootko sä nähnyt se? Olen mä nähnyt. Joo, mä tein sen itse asiassa. Ai sä teit sen. Mä tein sen. No niin, kiitos. Ei tässä mitään hätää ole. Joo, se on klassikko. Joo, ei tässä mitään hätää. Mä sanonut sen, että ei tässä mitään hätää. Joo. Oli niin kuin pakko jotenkin ikuistaa, se oli todella kato, sinne grilliin jäi edelliskerran vanhat rasvat. Joo. Ja ne oli, siellä on semmoinen rasvapelti. Ja yleensä kun kaasugrilli grillaa, kun on grillattu, niin mä harjaan ja sitten mä sytytän ja poltan ne niin kuin ne vähät rasvat, niin mä poltan ne pois, että se on aina niin kuin puhdas. Joo. No nyt oli se grillauksen määrä kuin jollekin 10 ihmisen, vai mitä me tehtiin ruokaa, ja me paistettiin siellä ihan järkyttävän määrän, ja sitähän valuu sinne, tiedätkö, niin kuin kauheat määrät. Ja joo. Sitten mä rupesin putsaamaan sitä grilliä, niin sitten tuli kuulutus, että pitää mennä sisälle. No se jäi putsaamatta. Aivan. Ja sitten tuli seuraava grillaushetki parin kolmen päivän päästä, mikä se oli. Mä vaan katoin siitä pintapuolisesti ja vähän harjasin, mutta siellähän oli semmoinen rasvapelti, missä oli varmaan 2 kiloa, tiedätkö, tavaraa, ja mä en nähnyt sitä. Sytytettiin grilli, ruvettiin grillaamaan. No, sit käy niin, että kun grilli kuumenee, niin sittenhän se lämmittää myös ne alhaalla olevat rasvat, ja yhtäkkiä meillä olikin liekitetyt ruuat siitä, ja sitten kato tietenkin, että ei ruokaa saa heittää hukkaan ja mennä pilalle. Niin, ei kun loppuun saakka yritettiin ne pihvit sieltä kaivaa ja liekit vaan nousee ja Markku huutaa vieressä, että nyt ruutata. Mä tein vielä, että tuolla on nurkas yksi pihviä. Eikä mä tajunnut sitä, että mulla on semmoinen kevyt untuva takki päällä ja mä työnnän kättä sinne. Jos olisi leimahtanut, koko äijä olisi ollut tulessa. No siinä olisi kyllä ollut sitten semmoinen Big Brother, että huhuhu. Niin, se oli onni onnettomuudessa, että ei siinä tapahtunut mitään, koska sitten taas siinä oli se tausta. Tausta oli myös sit siinä, että se olisi voinut syttyä. Ja siinä oli kaikki elementit olivat isompaa, mutta onneksi siitä nyt tuli vaan pelkkää TV-viihdettä. Nimenomaan. Hei, jätetään Big Brother sikseen. Otetaan vähän tämmöinen rennompi kysymys tai tämmöinen toteamus. Mä uskallan väittää, että sä oot urheilumies henkeä ja vereen, niin mitkä on ne lajit, mistä sä tykkäät ja mitä sä seuraat?
mitä mä seuraan? Mä oon itse pelannut koko ikäni jääkiekkoa, vieläkin pelaan kerran pari viikossa konkarikiekkoa, eli meitä vähän varttuneempi entisi. Siellä on entisiä kovia pelimiehiä, mutta pystyn siellä mukana olemaan, koska sitä mä lopetin sitten taas niin kuin ajunnoikäisenä. Olisi ollut varmaan ihan johonkin divaritasoon tai jotain muuta sillä tavalla, että osaan pelata, tukea peliä. Niin sen mä osaan. Konkari jääkiekko on semmoinen, että sitä pukukoppi elämää, sitä ei saa mistään muualta. Ei, se on niinku semmoinen. Sitten niinku sitä ja sitten pyrkii käymään salilla aina muutaman kerran vähän lihaskunto pitämään yllä. Plus sitten ihan juoksut jättänyt. Mä oon maratonin juossut joku 14-15 vuotta sitten. Joo. Mutta mä oon ihan iso äijä maratonille. Siis se hakkaa polviin niin paljon kaikkea. Niin tuommoisia vauhdikkaita kävelyhikilenkkejä, se on niinku parasta. Joo, all right. Mä olen kuntoilumuodot, että liikkeelle pitää päästä, muuten sit niinku henkinen ja fyysinen hyvinvointi kulkee käsi kädessä. Se on juuri näin. Hei, pitääkö paikkaa, että sä haaveilit nuorena merikapteeni urasta? Joo, pitää se paikkaa. Mähän on käynyt merimies ammattikouluun. Joo, Raumalla. Nuorena. Ei kun Turussa, Suomen Joutsenella. Okei, okay. Joo, mä oon ainut tiennyt, että Raumalla olisi ollut vaan, mutta ei kai, okei, okay. Joo. No sitten on Turussa. Suomen Joutsen laivalla pidettiin, ja kyllä, no kun silloin ei oikein nuorena tiennyt, mitä niin kuin ihminen tekee, kun ei mitään niin kuin tietoa, mihin suuntaan sitä menee, ja sitten mä menin sinne, ja sitten sen jälkeen mä olin laivalla töissä joku 3,5 vuotta, ja sitten mä olin niin kuin jo, mulla oli jo matruusin pätevyys, ja mä mietin, että tulisiko tästä uraa, että menisi Raumalle merenkulkuoppilaitokseen, ja sitten siitä niin kuin, ja sitten taas eteenpäin, ja mutta silloin oli työttömyystilanne ja työllisyystilanne oli sen moinen, että siellä oli niinku tekemässä samoja puolimatruusin hommia. Oli äijät, joilla oli jo sitten niinku toi perämiehen kirjat. Ne oli koulut käynyt, mutta kun ei ollut paikkoja, niin ne tuli tekemään tavallisia matruusia puolimatruusin hommia. Okay. Se jäi niinku sit siihen, että kun ne sanoisivat, että ihan turhaa sä sinne meet 8 vuodeksi nyt eka lukemaan, koska sitten sä tulet takaisin tänne tekemään näitä samoja hommia. Se on totta, niin. Selvä. Mä kuuntelin siinä vanhempia kokeneempia karhua. Ehdottomasti, joo. Hei, otetaan tähän viimeiseksi kyssäriksi vielä. Mitä unelmia sulla on vielä sun urallesi? Ai uralla? No, saa olla uralla tai saa olla ihan niin kuin off the work, totta kai. Niin. Niin kuin Junnu Vainio aikoina sanoi, kunhan terveenä kuollassaan. Niin, se on se tärkein. Se olisi se tärkein. Ei kuin se, että kun on yli 30 vuotta ollut alalla, että niin kuin duunit jatkuisi, kun täällä viihdekentällä tehdään duunen laivakeikkoja ja sitten firmajuhlia ja yhteisöjä ja yksityisen juhlia, että se niin kuin jatkuisi. Ei se tarvitse mitään sen suurempaa. Että on niin kuin töitä tasaisesti ja tulee toimeen. Ja se, mitään muuta tässä, kun kuitenkin täytän maanantai 56. Okei. Mä oon sen ikäinen jo, että tästä täytyy niinku tarkkailla vähän, niinku, että mitä kaikkea suuhus laittaa ja kaikkea, koska me 65-vuotiaat syntyneet, niin ollaan vähän siinä iässä, että tässä alkaa niinku, on niinku selkeästi tapahtunut tämmöinen murros, että on niinku äijää ja kaatunut ja sitten alkaa tulee kremppaa kaiken, nyt pyrkii vain pitää itsestään huolta ja totta kai. Ei mitään sen suurempia tavoitteita. Joo, se on. Toi on todella, todella hieno vastaus just, että se, että ei ole niin kuin niitä unelmia, että pakko päästä tonne, pakko tonne. Että se, että pitää itse terveenä. Ei ole semmoista. Niin. Joo, eikö se on just, koska se taas mahdollistaa kaiken muun toiminnan. Että jos sä oot terve, niin sit sä voit leikata ja sit sä voit haaveilla ja tehdä ja jotain muuta. Mutta se, että niin uralle, että kun nyt on ollut puhetta kauheasti, mitä säkin mainitsit tuossa, jotain omaa televisio-ohjelmaa ja muuta, niin sen verran kuitenkin tullut mittari-ikää ja osaa laittaa asioita perspektiiviin, niin katsotaan ihan rauhassa. Jos on jotain tulossa, niin otetaan se tietysti lämpimästi vastaan ja katsotaan, onko se ominaista ja muuta. Että kun olen kuitenkin tehnyt sitä aikoinaan, niin mä tiedän, miten sitä tehdään, vaikka tänä päivänä sitä tehdään vähän eri tavalla, mitä silloin, mutta kuitenkin idea on ihan sama. Kyllä. Että jos siellä on jotain mielenkiintoista, niin sitten sen mukaan toimitaan. Toivotaan, että joku nappaa. Kyllä Suomen kansa olisi varmasti onnellinen siinä kohtaa.
Hei, Janne Porkka, kiitos tuhannesti sun ajasta ja siitä, että sä pääsit mun vieraksi. Tämä oli todella iso kunnia ja todella hauska haaste. Ei, kiitoksia. Kiitos sulle, että otit yhteyksiä. Ei mitään, tämä oli hauska jutella. Mahtava. Hei, kaikkea hyvää sulle. Pysy terveenä ja toivotaan, että sut nähdään stakella taas pian. Hei, kiitos. Onko noin sun omia mitaleita? Ei, kirpputori. Ei, kyllä ne on ihan omia. Kyllä ne ihan omia. Omia on. Mä ajattelin vaan rekvisittaa vähän laittaa, kun tuommoinen tylsä valkoinen on vähän semmoinen. Niin, onko noin nyt teidän ala-asteen sieltä? Hippokisoista, hiihtokisoista. Onko ne niitä, kun jaetaan kaikille mitaleita? Joo, joo. Ei, mutta itse asiassa mulla on kyllä yksi semmoinen, mitä ei jaeta oikeastaan kauhean monella. Toi olympiasoihtu. Oho, nyt tulee. Ei, se on semmoinen tarina. Mun kaverit on varmaan kaikki kyllästynyt, kun mä oon siitä välillä pikkasen sanonut. Niin 2012, niin mä olin 17 silloin, niin päästiin nuorten talviolympialaisiin Innsbruckiin, mikä oli ensimmäinen niin kuin nuorten alle 18-vuotiaiden talviolympialaiset. Ja Suomesta valittiin 4 ihmistä kantaa soihtua sinne olympiasoihtuun, ja mä olin yksi niistä, ja sitten saatiin Samsungilta aikoinaan tuommoiset lahjat sitten. Ja se oli ihan, se on niin kuin, on sinänsä se urheilu antanut aika paljon, niin se on ollut todella hieno homma kyllä. Hei, hyvä. Pysy terveenä ja tsemppiä vielä kerran Salon Vilppaalle. Onneksi olkoon. No kiitoksia. Nimenomaan. Hei, kiitos Janne Porkka. Oli todella kiitos, iso juttu. Hyvä. Kiitti. Kiitos. Moro.